perstai huomenta vaan. Täällä ollaan taas roskia viemässä. Joo. Roskia viemässä. Lehdet tänne. Palava tavara. Vaikka tänne. Sieltä jo tuli silmillekin jollain. Tämä kassi tänne. Täällä on vähän kaiken näköistä, niin ei pysty lajitella. Makrillipurkista lähtien, niin ei voi lajitella nyt. Ei se niin tarkkaa. Roskapussi säily taas. Nyt täytyy lähteä hakemaan virvoketta, ettei lopu. Perjantain kunniaksi pitää olla virvoketta. Kolme pulloa taisi olla tyhjiä. Nyt täytyy hakea lisää pepsiä. Tein virvokkeet lopu. Tynistää nenä ensin. Harmaata on. Joo. Hyvää viikonloppua vaan kaikille. Oli se taas perjantai. Oli pakko hakea virvokkeita lisää. Täytyyhän nyt virvokkeita olla, kun on perjantai. Ai ai. Eiköhän näillä pärjää.
kuusi päivää pärjää ainakin. Jos tollasen yhden juo päivässä. Jes. Sitten halpoja munia. Nyt meni rahat niin tarkalle, että piti oikein taas laskea, että riittää. Mutta saatiin tärkeimmät, mitä piti. Omenat loppuu. Vieläks tuolla oli muuten? On siellä vissiin yksi omena vielä tuolla. Yksi omena on ja porkkanoita on vielä. Pitäis noin heti tonne viileeseen. Pysyykö täällä? Porkkanatkin on siellä. Hohojaa. Iki tuli taas melkein tossakin, kun kanto noin ylös. Tää vähän maitoa, että saa velliä. Saa velliä täältä. Täytyykin tosta ottaa jo valmiiksi aamun velli, et jaksaa. Nääkin rupeaa olla kohta taas loppu. En nyt joka aamu, melkein joka aamu tuotettua, mut melkein joka aamu tulee otettu vähän. Sellaista löysää velliä. Sitten parit makrillit, kun ei taas osannut päättää mitä ostelee, niin leikkeet jäi nyt ostamatta, mutta kun leikkeet maksaa niin paljon. Toi on jonkun euron vähän reilu tuo makrillipurkki. Sitten lisää porkkanaa. Mikäs nää mahtuis tänne? Joo. Eiköhän tässä nyt viikko pärjätä. Vähän köyhillä ruuilla. Tää ei näy mitään köyhiä, ihan hyvät ruuat. Leivän päälle ei oo mitään, mut näkkileipää niin ei tarvi ku sulata juustoa. Toi riittää vielä toi purkki. Viikoksi. Ehkä viikoksi. Joo, tällaista. Pikkuset virvokkeet. Köyhä joutuu aina miettimään, mitä ostaa. Tai ei aina, mut usein. Ei oteta ihan mitä mieleen tulee. Nyt oli budjetti sellaan 20 euroa. Meni aika tarkalle budjetti. Olisiko euro jäänyt ehkä rahaa? Kananmunatkin pitää säilyttää jääkaapissa, ne pysyy tuoreena. Mahtuu vaan tänne. Mahtuu, kun laittaa tänne, näin mahtuu. Joo, tällaista. Johan nyt unohtuu. Noikin mahtuu tohon. Joo. Otetaan tältä aamun vitamiinit. Laitetaan tohon meinaan. Pizzaakin on vielä ja niin tuolla on noita wokkivihanneksia, nakkeja löytyy ja leipääkin on. Ei tässä ole mitään hätää. Turhaa tulee stressailtua, että riittääkö sokerit auttaa se ruoka. Kun se on elintärkeä se ruoka. Jos se ei ole ruokaa ja sokerit menee alle, niin se on kuolema. On niin kuin se ainoa vaihtoehto sitten, jos ei saa sitä energiaa mistään. Joo, mutta täällähän on nuudeleitakin on vielä. Ai. Ei ole mitään hätää. Joo, chiliäkin tulee lisää. Monta palkua kasvaa, täytyykin vissiin vähän laittaa vettä tonne. Kolme hyvää tainta on tossa ja ei voi kuvata tonne pihalle, tulee sanomista, että Laslo vakoilee. Tässä on kolme isoa purkkia jo. Ruvennut hyvin kasvaa nää. Nää en tiedä hyvin, mut jotenkin. Pikku hiljaa rupeaa nää nousee täältä. Siinä on kaksi tollaista pientä ja ton voi melkein jo tyhjentää ton yhden. Joo, tuleeks täältä lisää? Tää on ollut jo varmaan 2 kuukautta, ei oo vielä noussut mitään. Ei ne kaikki siemenet idän välttämättä. Mut joo, tällaista. Tällaista tänään. Hohojaa, hikeä pukkaa, laskeeko sokerit? Pistetään jääkone jo päälle. Vitamiiniakin vielä löytyy.
D-vitamiinit loppuu kyllä, mutta näissäkin on D-vitamiinia. Tulee nyt sieltä. Kato, tökkii se. Se tökkii. Tökkii. Yhdellä kädellä tökkii. Mut joo. Milloin se sotapelleily loppuu siellä Ukrainassa? Ei siitä nyt sen enempää, mutta on se ikävä asia. Yhden hullun takia niin pistetään yksi maa remonttiin. Ja viattomat kärsii. Niin kärsii venäläiset kuin muutkin. Että Venäjän kansakin kärsii suuresti. Yhden hullun takia. Tai siitä sen enempää. Elämä on. Joo. Tästä lähtee taas viikonloppu käyntiin. Ei muuta kuin hyvää viikonloppua kaikille. Älkää juoko alkoholia, se on pahaa.